kaikille. Nyt on joulu vietetty melko lauhassa säässä, nollakeliä ja sitten pientä pakkasta. Ihan mukava. Päästiin hiihtämäänkin kerran pitkästä aikaa. Ja tänään on Tapanin päivä. Ja tänään pitäisi mennä uudestaan sitten hiihtämään. Mutta sitten vuoden lopussa niin pitäisi tulla ihan 30 asteen pakkasia, että niitä tässä odotellessa. Ja siksi varmaan, tai en tiedä, saa nähdä valmistuuko siksi uusi villapaita. Ajattelin, että nyt katsotaan, että missä vaiheessa villapaidan teko on. Mä nyt on. Eli nyt on päässyt sitten tuon vartalo-osan loppuun, eli tänne kainaloihin asti. Ja sen jälkeen on tehnyt molemmat hiat. Ja hiojen tuo kainalosauma on tietenkin auki vielä. Sen voi sitten myöhemmin sulkea semmoisella joustavalla neuloksella. Ja pyöreä muoto sitten voidaan vielä paremmin sitten tehdä, kun se on valmis, niin kastellaan ja yleensä vähän etikkavedessä ja sitten sitä voi muotoilla. Ja kuvio-osa on aika pitkällä siinä. Ja nyt pitää sitten katsoa tuota kaula-aukkoa, että en ole nyt vähän aikaa sovittanut, että pitää sitten tehdä noita kavennuksia, että saadaan semmoinen sopivan kokoinen kaula, koska toisissa malleissa jätetään aika isoksi, mutta mä en tykkää siitä, että mä haluan, että se on kuitenkin aika semmoinen napakka siinä sitten. Että kyllä se siinä pikkuhiljaa sitten valmistuu. No niin, terve! Laitoin tänään kelkan käyntiin ensimmäisen kerran tälle talvelle. Tarkistin, että on nesteet ja öljyt ja niin päin pois. Tätä ei ole käytetty sitten viime kevään, milloinkohan se olisi ollut ehkä huhtikuussa viimeksi. Ja ei silloinkaan ajettu tällä kovin paljon. En tykkää ajaa kelkalla, mutta tämä on hyvä työkalu ja tätä välillä tarvitaan. Tämähän on tämmönen vanha Polaris White Track. Ihan hyvä kelkka ja toimii hyvin, mutta kun se on kaksitahtinen, niin se tietysti tupruttaa hirveästi pahahajusta savua, mistä en tykkää ollenkaan ja vaatteet haisee, mutta ei voi mitään. Uudet nelitahtikelkat on niin kalliita, että meidän varat ei riitä semmosia. Etkö sä tarvii semmoista? En tarvikaan. Me niin vähän ajetaan ja nytkin mä olen menossa ajamaan, polettamaan vähän uria tuonne, että me päästään jossain vaiheessa sitten kaatamaan muutamia puita tuolta, mitä olisi tarkoitus. Ja nekin ajetaan kelkalla pois, koska ne on semmoisia, kun kallistaa järvelle niin kovin, että ne kaadetaan järvelle ja siitä kelkalla tuodaan ne sitten kotiin. Ei niitä ole kuin 5-6 kappaletta, mutta kuitenkin. Eli nyt lähdetään järvelle polettaa ja katsomaan, että onko siellä vettä vai ei. Tuossa on meidän raja. No niin, tässä olen nyt ensimmäistä kertaa tälle talvelle ajamassa kelkalla. Olettamassa vähän uria tässä, jotta saadaan viimeisiä polttopuita sitten ajettua kotiin. Ja samalla tässä testaillaan ja katsotaan, että onko vettä järvellä kuinka paljon.
Mähän ajan tuplana tämän aina, eli 2 uraa vierekkäin ja hiljaisella vauhdilla. Niin nyt mennään tässä toista laitaa jo takaisinpäin. Tämä mäkipolehdetta. Nyt se on Mirja kyydissä tässä ja mennään järvelle katsomaan, kun siellä on tuommoista jännää usvaa, niin Mirjahan jää sitä kuvaamaan tietysti. Minä jatkan tätä polettelua tässä. Tuo järve, kohta näin. Hieno usva tuolla. Tässähän oli kovat pakkaset. Yli 30kin oli. Nyt on vain 11 astetta pakkasta, mutta tämmöinen omituinen kosteus ja tuollahan näkyy tommonen sumu. Sumu leijailee. Hyvä kun meni tuo kelkka pois. Mä en voi sietää koko kelkan hajua. Aikoinaan kun meillä oli useampia kelkkoja, ne oli 4-tahtisia, niin nehän oli hyvä, nehän ei haissu miltään, mutta tämmönen 2-tahtinen on kyllä surkia. Tässä tehdään lenkki järven päässä ja tullaan pois. Sieltä saadaan ne viimeiset puut sitten ajettua. Vielä ei näy vettä ainakaan, että toistaiseksi on hyvä keli. Hiljaisella vauhdilla ajetaan, jotta saadaan hyvä tasainen ura. Opin aikoinaan, kun koiravaljakolle ajettiin reittejä, että täytyy ajaa hiljaa, niin silloin saadaan kova ja tasainen hyvä ura. No niin, ei kun maihin. Silloin saadaan hyvää kova jälki. Tää kovemmin ajat se huonompi jälki. Tässä pitemmän aikaan katsonut tätä meidän ainutta tipua viime kesältä. Meillähän oli 7 tipua synty ja kärppä tappoi niistä 6. Eli tämä oli ainut, kun jäi jäljelle. Ja tämähän nyt on ihan selvä juttu, että tämä on epäily jo pitemmän aikaa. Kukkohan se on. Mä oon kuunnellut monena aamuna, kun mä tuun tänne, niin kuuluu semmonen erikoinen kiekasu. Ja mä ajattelin, että se ei ole tuo meidän pääkukko. Tämähän se on ollut asialla. Meillä alkaa kanat nyt vähentyä. Osa on ollut niin vanhoja ja menetetty niitä, että olisi saanut olla kana. Saataisiin munia. Tässä on Roope. Meidän pääkukko. Roope. Niin. Komea poika. Komea poika. Niin. Joo. Hyvä. Hyvä. Terve! Onko tämä nyt se kinkunsulatushiihto? No tää on vähän sitä ja se on tapaninpäivä tänään ja sehän on perinteinen tapaninpäivä ajelu. Mut meillä kun ei oo valitettavasti
Ei hevosta, eikä poroa, Eikä koiraa. eikä aasiakaan. Niin, se on vaan hiihto sitten. Mutta kyllä tää mulla on enempi semmonen lohensulatus hiihto kuin kinkun. No niin, kyllä. Mutta oothan sä kinkkukin vähän syönyt. Pikkusen pitää maistaa aina. No, Semmonen ehkä 5 kilometriä mennään. niin, ja 5 kiloa kinkku. Ei sentään. Ei meillä ollut kokonaista kinkkua. Mutta hyvää Tapaninpäivää. Hyvää Tapaninpäivää tältä Tapaninpäivän hiihdolta. Hyvä. Olympialaiset odottaa.